Hei, tehdäänpä tässä esimerkki ratkaisu ohjelmointitehtävään 28. Se on saanut aika paljon kysymyksiä ja on havainnut myös, että siinä on teknisiä ongelmia itse tarkistimessa ja sitten se, että siinä ongelmat keskittyy vähän epäolellisiin asioihin siinä mielessä, että ne ongelmat, mitkä siinä on, liittyy käytännössä sen tehtävän matikkaan, eikä siihen, että tehdään funktioilla C-koodia. Niin mä haluaisin sen tehtävän vaihtaa, mutta koska se lennosto on vähän hankalaa näin kesken kurssi, niin tehdään näin, että annetaan siihen nyt esimerkkiratkaisu kaikille, jos sitä on vielä tekemässä, niin tätä voi seurata, ja jos sen on jo tehnyt, niin sitten sen on jo tehty. Mutta lähdetään liikkeelle siitä, että katsotaan tehtävän anto. Noin. Eli täydellisten lukujen laskentaa väliltä 1-10 000. Ja täydellinen luku, eli positiivinen kokonaisluku, joka on positiivisten tekijöittensä summa. Tekijöihin ei lueta lukua itse. Ja nytten siellä sanotaan, että muokkaa ohjelmakoodia. Siellä on siis annettu jo pätkä. Ja lisää siihen funktio, onko luku täydellinen, joka tutkii, onko se parametrina sama positiivinen kokonaisluku täydellinen luku. Funktio palauttaa ykkösen tai nollan, riippuen siitä, onko luku täydellinen vai ei. Ja sitten tehdään sille maini, joka käy ne luvut 1-10 000 läpi ja kertoo, mitkä niistä on täydellisiä lukuja. Ja tehdään nyt näin, että mä otan tuon tuolta tehtäväannosta annetut koodit tähän. Näköjään se unohti sieltä include. Ja nyt te voidaan ruveta tekemään tässä ongelman ratkaisua. Eli aluksi käydään läpi kaikki luvut, jotka tehtävänossa piti. Eli meidän pitää ne kirjoittaa siihen jonkun sortin silmukkarakennetta. Ja no, silmukka me tarvitaan varmaan jonkun näköinen laskurimuuttuja. Otetaan vaikka luku. Ja mä nyt tietoisesti jätän siitä tuon alustuksen pois, koska se mitä tässä heti seuraavana tehdään, niin on for ja sen alustusosio ja sanotaan, että luku on jotakin. Ja, koska ykkönen on täydellisten lukujen tapauksissa tällainen vähän erikoistapaus, niin aloitetaan kakkosesta. Vaikka siinä sanotaan, että käydään luvut 1-10 000, niin me tiedetään, että luku 1 on aina kaikkien tekijä, mutta kun lukua itseä ei lueta täydelliseksi luvuksi, niin ykkönen voi tavallaan hypätä yli. Luvun pitää olla pieni, pitää yhtä kuin 10 000. Ja luku. Käytetään nyt luku plus plussaa tuossa. Ja siellä pitäisi tehdä sitten jonkunnäköinen kutsu tuonne onko luku täydellinen funktioon ja välittää sinne se luku. Mutta huomataan tuosta onko luku täydellinen määrittelystä, että se on tyypiltään, paluarvon tyypiltään int, eli täältä tulee jonkunnäköinen tieto takaisin. Tehdäänpä tässä nyt tämä, että kopioidaan tuo tehtävän anto tänne kommentteihin koodiin, niin tulee muistiin tämä, että mikä idea tässä on. Ei tarvitse koko ajan tarkistaa tuolta toiselta puolelta. Eli funktio palauttaa arvon 1 tai 0, riippuen siitä, onko luku täydellinen vai ei. Ja me voitaisiin tietenkin ottaa se tässä johonkin int-tyyppiseen muuttujaan talteen,
ja sen jälkeen tehdä if tulos on 1, niin tehdään tuo, mikä tuossa oli annettu mallikoodina. Tulostetaan, että se luku on täydellinen. Ja itse asiassa, koska tehtävä on sanoa, että ilmoittaa, mitkä noista luvuista on täydellisiä lukuja, niin meidän ei tarvitse else osaa tähän tehdä niille luvuille, jotka ei ole täydellisiä lukuja. Eli tuo vaan riittäisi tuo, että jos tulos on 1. Mutta koska tätä voidaan tehdä vähän eri tavoin, niin tehdäänpä tähän tämmöinen oikopolku sille, että unohdetaan tuo apumuuttuja ja pistetään tämä funktiokutsu suoraan tuohon ifiin ehdoksi, koska täältä palautuu, tai tuolta funktiosta palautuu joko 1 tai 0, ja if odottaa vertailun tuloksena tähän ehtoon joko tosi tai epätosi, mutta kun C:ssä se on tyyppiä 1 tai 0, niin me voidaan käyttää suoraan tuota funktion kutsusta tulevaa paluarvoa sitten tuossa ehdon kohdalla, niin päästään vähän vähemmillä riveillä. Ja siinä se maini pitäisi olla. Meillä on 1 muuttuja, 1 for loopi 2:sta 10 tonniin, 1 funktiokutsu, 1 ifi, 1 tulostuslaus. Ja tämä on nyt se, mitä me oikeastaan halutaan harjoitella, tämä funktiokutsu ja miten sitä tietoa parametrilla välitetään tuonne, onko luku täydellinen funktio tässä tapauksessa. Se, mitä tuolla funktiosisällä tapahtuu, niin meidän oppimisen kannalta se ei ole niin oleellista, mutta siellä on yleensä ollut ne tämän tehtävän isoimmat ongelmat. Joten katsotaanpa nyt sitten, mitä siellä voisi olla siellä funktion sisällä. Tästähän me nähdään, että tuo luku, mikä on se silmukkalaskurin arvo aina joka kierroksella, on tuolla parametrissa ja se kopioituu tänne. Mä nyt käytän saman nimistä muuttujaa tuolla, mutta näittenhän ei tarvitse olla samannimisiä, kunhan ne on samantyyppisiä tässä tapauksessa. Niin arvo kopioituu tuolta kutsusta tuohon vastaanottavaan parametriin. Ja nyt me voidaan lähteä sitä laskemaan sitä tietoa sieltä, että onko se luku täydellinen vai ei. Ja sehän luvun täydellisyys lasketaan sillä, että onko sen tekijät ja niiden summa sama kuin se luku itse. Ja tehdään silleen, että hae luvun tekijät 1 kerrallaan. Mikäli löydettiin luvun tekijä, niin lisätään se testisummaan. Ja lopuksi, oliko testisumma sama kuin luku, jota testataan. Näin. Me tarvitaan muutama muuttuja. Mä nyt teen tähän vaikka tämmönen tulosmuuttuja ihan vaan niin kuin, oliko se täydellinen vai eikö se ollut täydellinen tyyppisesti. Käytetään sitä tuossa lopun vertailuissa sitten. Mutta nytten se, mitä me tehdään, niin me tarvitaan tuolle luvulle se testisumman paikka. Sanotaan, että se on testi. Ja lähdetään se nytten vähän samaan syystä, kun tuolla alussa lähdettiin 2, niin annetaan testille jo 1 sinne lähtökohaksi, koska 1 nyt on kaikissa noissa luvuissa ainakin 1 tekijä. Niin me voidaan lisätä se sinne suoraan ja aloittaa tämäkin testaaminen sitten täällä funktiossa 2. Ja int tekijä, se voidaan alustaa normaalisti 0. Ja nytten me käydään aina katsomassa tuolla
tekijämuuttujalla, että onko se tuon parametrina saadun luvun tekijä. Ja koska meidän pitää käydä kaikki mahdolliset luvut läpi, mitä siinä voi olla tekijöitä, niin silmukkahommiksihan se taas menee. Tekijä, ja nyt lähdetään tosiaan kakkosesta taas liikkeelle, koska ykkönen on jokaisen luvun tekijä, ja me ei ole siitä niin kiinnostuneita, se otettiin huomioon tuossa testimuuttujassa. Tekijä on pienempi tai yhtä kuin luku, ja tekijä plus plus. Näin. Me voidaan tehdä tähän pieni optimointi, mutta tehdään ensiksi tämä perusrakenne nytten loppuun. Jos luku jakojäännös, puhutaan nyt itse asiassa tuosta kohdasta, ja otetaanpa se tuohon kommentti mukaan siihen kohtaan, mihin se kuuluu. Eli jos luku jakojäännös tekijällä on nolla, eli mehän muistetaan, että jakojäännös, jos menee tasan, niin silloin me puhutaan tekijästä. Niin lisätään sitten se siihen testisummaan. Testi on testi plus tekijä. Ja sitten katsotaan vaan tuo lopun tieto, että jos meillä tulos, sijoitetaan siihen nyt vaikka vertailun tulos, että jos luku on yhtä kuin testi. Eli täällä se parametrina tullut luku, jota testataan, ja jos sen tekijöiksi ollaan summassa saatu sen verran paljon, että se on sama kuin se itse luku, niin silloin meillä on löytynyt tuo täydellinen luku. Ja se pistetään talteen tuohon tulosmuuttujaan, joka sitten voidaan palauttaa. Noin. Tähän mennessä kaikki löydetyt täydelliset luvut, mitä on löydetty, matemaatikot on näitä hakeneet, niin tiedetään, että ne on kaikki parillisia. Joten, jos me tiedetään, että luku on parillinen, eli se on jaollinen kakkosella, kakkonen on joka tapauksessa jokaisen täydellisen luvun tekijä, ja vaikka niin kun me ei olla varmistettu matemaattisella todistuksella sitä, että jokainen täydellinen luku on parillinen, niin niitä on ainakin sen verran etitty, että tuolla meidän hakuvälillä 1–10 000 me tiedetään, että kaikki ne täydelliset luvut on parillisia. Niin me voidaan tehdä se, että me ei käydäkään kaikkia noita silmukassa noita vaihtoehtoja siksi tekijäksi läpi, vaan me voidaan vaan tehdä se puoleen väliin. Koska jos kakkonen on kaikkien täydellisten lukujen yksi tekijä, niin siellä ei voi olla isompaa toista tekijää kuin puolen välin kohdalla oleva numero sitä ykköstä ja positiivisia täydellisiä lukuja. Niin saadaan vähän nopeutettua tuota silmukkaa, sen ei tarvitse siellä lopussa mennä jokkaista sinne lähelle 10 000. Ja siinäpä se pitäisi olla. Katsotaan, että kääntyykö. Kääntyy. Ajetaan. Ja sieltä tulee luku 6, luku 28, luku 496 ja luku 8128. Täydellinen luku. No, hommahan ei ole valmis ennen kuin se on mennyt testeristä läpi. Mennään muokkaan välilehelle. Testataan omaa koodia siellä. Ja meni läpi. Jossakin kohtaa on ollut sellainen ongelma, että tuolla on ollut nuo tulokset. Nämä ei välttämättä ole kelvannut, vaikka nuo on ne luvut, mitä testeri on odottanut.
Ja silloin siellä on ollut se ongelma, että testeri odottaa tuonne sitä riviä, tyhjää riviä tuonne tulostuksen alkuun, joka on ollut jälkiä siitä, että kun alkuperäinen versio, jolla tuon testerin tein, niin ohjelma tulosti myös ykkösen siihen mukaan, ja sitten mä vaan nappasin sen ykkösen pois, koska se ei pitäisi olla siellä. Niin siihen jäi sitten testeriin tyhjä rivi, ja nyt se odottaa sitä tyhjää riviä jokaiselta sitten samalla tavalla. En tiedä, mikä siinä on, mutta nyt ainakin meni tuolla versiolla tuo läpi. Jos teillä on siinä joku ongelma, että siinä ei tunnu testeri pistävän läpi, niin kokeilkaa tehdä tuonne ennen tuota fooria vaan yksi tyhjä print. Genoen. Se on otettu huomioon jo tuossa, että se tulee tuolla printfillä, mutta jos te teette esimerkiksi, tuosta tuo takaisin vielä, silleenhän se voi tulla, niin kuin, jos lukuun, jos tekee tämän rivinvaihdon tuolla rivin, tulostusrivin lopussa, niin joo, silloin voi joutua pistämään tuon ylimääräisen printtilausen tuohon alkuun. Jos sitä ei pistä, niin taas ei mene läpi. Eli kuten huomaatte, tarkistin ei ole maailman paras tässä tehtävässä, niin siksikin tämmöinen malliratkaisu tähän tehtävään. No. Tämä tällä kertaa.